Ilma on kostea, taivaanranta harmaa, vedenpinta väreilee. Rakkolevät tanssivat valssia meressä, rantakallion kupeessa. Istun jääkauden silottamalla ja uurtamalla, jäkälien kirjomalla kalliolla. Aahkat päkättävät lahdelmassa, kaukaa mereltä kantautuu moottoriveneen yskähdys. Kallion koloista kohoavat ruoholaukan lilakukut, maistan meren. Tiirat kirkuvat ylläni, minä olen syntynyt tämän meren äärellä. Palaan merelle jokainen hetki elämässäni.